Joo, tässä taas. No, Ruotsissa on nyt noussut hieman kai kohua, koska elinkeinoelämä Nestorin puheet on aiheuttanut hieman sotkua kai siinä, että Leif Östling, että hän on joutunut jättämään luottamustehtävänsä Scanian tukemassa tiedepuistossa, että hän on tällainen ollut pitkä Scanian toimitusjohtaja ja myöhemmin työnantaja keskujärjestöjärjestössä Verres Narvikin puheenjohtaja ja muutenkin tällainen 74-vuotias, joka on nyt käy eläkkeellä ja muita ja tehnyt. Hän on kai, hänen sanomisensa on kai aiheuttanut Ruotsissa kai vähän sekaannusta tässä vaiheessa, että niin kuin etupäässä, että olemme ottaneet ihan liikaa ihmisiä ulkomailta, että varsinkin Lähi-idästä ja Afrikan maissa, ja jossa ne elää hyvin erilaisissa yhteiskunnissa hänen, ja joka jätimme taaksemme jo 100 vuotta sitten hänen sanomansa mukaan, niin että heillä on erilainen käsitys, minkälainen yhteiskunta on. Ja tällä sanoi, että tämä nykyinen yhteiskunta on hyvin sophisticated prosesseja, että vaatii tällaisen, että ihmisten on vaikea päästä sisään ja ymmärtää niitä. No, se on kyllä totta, miettii yhteiskunnan perusrakennetta ja muita, minun täytyy tässä vaiheessa lisätä se, että joillakin länsimaissa, paljonko ihmisellä on koulutusta ennen kuin hän menee työelämään? Voi olla yli 10 peruskoulu, siitä olevat lukiot, ammattikoulu, reilusti yli 10 vuotta. Paljonko on kehitysmaalaisesta tulleella? Ei välttämättä niin paljon. Se on aika raskas, niin kuin kivinen tie lähtee eteenpäin siitä, kun keskimäärin on vähän takana tästä opetuksessa. Eli tämä on vähän vaikea. Tässähän myös se Östling on myös sanonut haastattelussa, että miehet on enemmän nörttejä kuin naiset. Ja no, sitten hakeutuvat teknisellä alueella naisia enemmän. Että hän on myös arvioinut aiemmin, että on kyse geneettisestä erosta. No itse asiassa tässähän on totta. Kaikkihan muistaa sen Gaussin käyrän jutun. Miehillä on enemmän ääripäitä, idiootteja ja neroja. Naiset on enemmän vähän keskiosalla, niillä ei ole niin raju se hajonta siinä ääripäihin kuin miehillä. Sen takia miehiä on enemmän niin kuin sillä huipulla, mutta myös enemmän siellä pohjalla. Se on sehän looginen seuraus tällaisesta tapahtumasta. Tämä on kai sitten, tällainen sanominen ääne oli kai sitten vähän vaikea tai erilainen tehtävä. Mutta tässä on etupäässä hän on pelkännyt sitä, että massamaahanmuutto on vähän tullut vaaralliseksi ja YouTubekin on poistanut kuulemma jotain, mitä se olisi sanonut tämän Sven TV, mikä haastatteli kai häntä, tai mikä siinä nyt onkaan. Mutta tässä sanoin, että tämä olisi mukaan rasismia, mutta Östling kieltää sen, että en ole syyllistynyt mihinkään, että tämä on vaan faktoja sinänsä, että no tietysti Kanni ja kaikki muu sanoo, että yhtiö on riippumaton uskonnosta, onko mies nainen, minkä värinen ja niin poispäin. Eli siinä. Mutta Östling itse puolustaa ja sanoo, että maahanmuuttajien on vaikea ymmärtää esimerkiksi autoteollisuuden niin kuin prosesseja siinä, että se on toteamus hänen mukaansa, että erilaisia maailmankuvia ja muita tulee, että tämä ei ole ihan helppoa tämä homma. Ymmärtääkseni siinä oli taustalla se, että kun somaleita oli kuulemma jonkin verran tehtaalla töissä, niin alussa oli lähes 100, mutta ne ei kai oikein tykännyt, kun piti tulla ajoissa töihin. Että ne ei ollut tottunut kiinteisiin työaikoihin, niin kuin se perus, mitä länsimaissa menee, ja erilaisiin tiimityöhön. Että 100 aloittaneista oli vain 10 jakso jäädä, muut poistu. Eli tämä on aika karsee ongelma sinänsä, että se vie hänen mukaansa osaamisen siirtämisen maahanmuuttajalle vietiin ainakin yhden sukupolven ajan, ennen, koska Ruotsi on niin uskomattoman monimutkainen yhteiskunta. Mä en ole tästä puhunut sinänsä, mä pelkään, että yhteiskunnat muuttuu entistä monimutkaisemmaksi ja muita, ja osa ihmistä tippuu vaan kyydistä. Tämä on niin hemmetin kova juttu. Se jotkut sanoo, että se johtuu sitä älykkyysosan määrästä. Jos se on tarpeeksi korkea, ihminen pystyy omaksumaan sen, mutta se homma voi viedä pitkä aikaa ennen kuin siihen pääsee. Valtava määrä koulutusta, tilanne, että pystyy kaikki alkaa ravinnosta ja muusta, että sinne asti päästään. Se voi viedä sukupolvia ennen kuin se kohoaa tarpeeksi. Mutta tämä on aika vaikea tilanne sinänsä. Jos osa ihmisistä mä pelkään, että ne syrjäytyy työelämästä ilman omaa syytä, niin ne ei vaan pysty siihen nykyiseen monimutkaisuuteen. Mutta se on toinen aihe sinänsä. Tästä oli tullut kauheasti ongelmia, mitä tämä nyt oli sanonut, tämä yritysjohtaja, mutta hän pelkää nyt pahimmiten tässä pelkää, että se Ruotsi voisi ajautua sisällissotaan. Ja tämä nyt on sinänsä aika raju varoitus sinänsä, jos yritysjohtaja, tällainen on niin kuin
74-vuotias on nähnyt paljon, niin kuin varmasti ja tehnyt, että hän pelkää, mitä tulee tapahtumaan. Että tähän puhuu tästä koulutuksesta ja muista vastaavista, että kun hän pelkää, että koulussa, jotka on, että opettajille pitäisi antaa riittävät valtuudet koulurauhan ylläpitämiseen. Mähän olen aiemmin puhunut, että Ruotsissa koulut on vähän levottomia, ja pahinta on, että osalla oppilaista, jossain oppilaitoksissa puolilla porukasta ei ole päästötodistusta. Tai se on niin huono, että sillä ei oikein tee työmarkkinoilla mitään, tai pääsee jatko-opiskelemaan. Ja minkälainen sen sitten sen ihmisen, joka on näin toiminut, niin minkälainen motivaatio sillä on mennä jatko-opiskelemaan tai tehdä töitä, jos... Tämä on aika karmea ongelma. Ja mä sitten kun Östbaka, miten se Östlingi, niin kuin hän sanoi, pahoittelen, niin hän sanoi, että kaikki sen tuntemat maahanmuuttajat laittavat lapsensa yksityiskouluihin, koska ne on ainoita, jossa on järjestys hänen mukaansa. Miettikää, tämä on rikas yritysjohtaja, joten kaikki sen maahanmuuttajat, jotka se tuntee, on varmasti niin kuin, sitä laittaa rikasta laittaa myös. Ja nämä laittaa lapsensa yksityiskouluun. Mitä se kertoo julkisen koulujen tilanteesta? Ei kovin hyvää. Ja se on aika huolestuttava tilanne. Ja tämä pelkää nyt oikeasti tätä, että yhteiskunnallisia ongelmia on hyvin vakavia, että jos tämä meno jatkuu, voi mennä hallitsemattomat tilanteessa, jos joudutaan turvautumaan asevoimiin. Ja pelkää mukaan sisällissota näissä ongelmalähiössä. Se olisi aika karu tilanne. Ja niin kuin aiemmin Ruotsissakin on puhuttu, että nyt riittää tämä maahanmuutto. Ja tässä ollaan samaa mieltä kai, että ne ei vaan yksinkertaisesti tämä määrä on liikaa. Ne ei pysty ottamaan sitä määrää vastaan sinänsä. No, eli tässä tapauksessa pelkää, että Östlin kohtaa tätä osaamisvajetta ja siinä, että no, jos osa ihmisistä jää jälkeen eikä pysty ottamaan tätä, niin kuin tätä työelämää, mikä nykyisellä on vastaan, niin ne syrjäytyy ja sitten tuleekin hemmetin moinen sotku. No, ja Östling sanoi, että tämä ei niinku kestäisi niinku enää näiden ihmisryhmien maahanmuuttoa, siis Lähi-idästä ja Afrikasta tulevisiin. Ja Ruotsin ei kannata ottaa sellaisia ihmisiä, jotka siellä ei pärjää. No, tottahan tämä yleensä on. Jos oikeasti yritysjohtaja puhuu tällaista sisällissodan riskistä, niin tällainen vanhempi yritysjohtaja, joka varmasti on hyvin menestyksekäs, niin kannattaa alkaa jo olla hemmetin huolissaan. Eikä vaan, tämä ei ole enää niin kuin vaan pikku tyyppi, joka vaan puhuu internetissä puuta heinää. Tässä on ihan niin kuin yritysjohtaja, no se voi jättää oma arvonsa senkin sitten. Mutta kuinka monta puhujaa tarvitaan, että tästä aletaan huolestua? Ja tähän sanookin tämän kai, että hän puolustaa kommenttia eikä yksin sen takana, vaikka tässä on kai hänellä annettu kai potkuja ja kaikki arvoja ja muita vastaavia ja kaikki sanoutuu irti sen sanomisista. Julkisesti. Mitä ne puhuu eri yritysjohtajat ja muut suljettujen ovien takana tai mitä ne ajattelee sinänsä. En tiedä, mutta jos yksi puhuu tällaisia, onko muutkin samaa mieltä? Onko Ruotsi niin kuin oikeasti sisällissodan riski alla? Ja silloin sitä hommasta tulee hemmetin sotkusta. Tässä kaikki. Jatko.